huomenta ja tervetuloa seuraamaan mun päivää. Kiva, kun olette mukana. Mulla on tänään tosi tavallinen päivä tulossa. Laitoin just aamupalaa ihan peruskaavan mukaan. Puuroa, marjoja, raajuustoa, vähän maapähkinänvoita ja kahvia. Ja nyt mä syön mun aamupalan ja juon mun kahvin ja sen jälkeen täytyy alkaa hommiin. Päätinkin, että lähden kirjastolle jo nytte aamussa. Tuolla on tosi harmaa ilma. Menen sen kävellä, mutta taidan hypätä pyörän selkään, etten kastu, jos alkaa sataa vettä. Pääsee vähän nopeampaa. Mutta tästä start kirjastolle. Jei! Mä ostin kesäksi torista tämmösen 40 pyörän. Tää on mun mielestä niinku ihan huikee. Mulla on siis parempi pyörä tuolla Kuopiossa, mutta se ei mahtunut kesämuuttokuormaan, niin tämmösellä turkoosilla tunturilla mennään nyt sit kesä. No niin, nyt on aamupäivä kirjastolla takana ja seuraavaksi mä suuntaan tonne Assarin Ullakolle opiskelijalounaalle. Mä menen ton Roosan kanssa, joka on myös osalle varmaan tuttu. Oli kans UF-lähettiläänä viime kaudella, niin mennään yhdessä lounaalle. Ihan superkivaa. Piristää aina päivää, kun tälleen tekee etänä hommia. Niin sitten vähän nähdä kamuja ja mennä yhdessä syömään. No niin, nyt ollaan jo kotona. Jäitin Roosan kanssa syömässä ja oli niin ihana nähdä Roosaa pitkästä aikaa. Käytiin tuossa opiskelijalounaalla tosiaan. Ja oli ihan superhyvää ruokaa. Ja sit lähdettiin extempore käymään semmosessa antikvariaatissa, missä oli ihan sikana vanhoja kirjoja. Ja ostinkin itse asiassa pari opusta. Toisen ostin mun yhdelle tuttavalle. Ja sit ostin Jari Sarasvuon vapauskirjan vuodelta 98. En tiedä minkälainen opus, mutta musta oli ihana jotenkin tukea tuommoista pientä paikkaa ja toi sattu sit löytyy sieltä. Joo, mutta nyt mä oon kotona ja ehkä pieni hetki vielä hommia ennen kuin Miekkonen kotiutuu töistä, niin hetkeksi vielä hommia. No niin, nyt saavuttiin illan treenipaikalle, ajettiin Liedon Parmaharjulle ja käydään vähän tsekkaa uusia polkuja. Me ollaan aika paljon polkujuostu tänä kesänä ja täällä ei olla vielä oltu. Katsotaan miltä näyttää. Aika innolla lähden taas uusille reiteille. Tonne pitäisi lähteä kiertämään. Katsotaan, toivottavasti ei eksytä. Joo.